Nyt alkavassa jaksossa 12 jatkamme ruskaretkeämme Hammervestistä Nordkappiin. Videon alussa jätämme Hammervestin taaksemme ja jatkamme kohti Jäämerta. Jäämeren rantatietä ajamme reilut 100 kilometriä Jäämeren sykähdyttävissä maisemissa. Pysähdymme Russennissa aivan lumoavan kauniille taukopaikalle. Siinä minun oli pakko nostaa Ronekin ilmaa ja se kannatti. Sain aivan minulle ennen näkemättömiä tunturipuron ja puiden värittämää tunturia kuvalle ylhäältä käsin. Ja mikä parasta, onnistuin ensimmäistä kertaa dronella kuvatessa selostamaan tapahtuman. Pysy kanssamme matkassa mukana ja nautin näkymistä. Hyvät katsojat ja tilaajat, nyt toivotan teidät tervetulleeksi mukaan ja matkaan Ruskaretki Lappiin 2021 sarjaamme, jossa on mukana Suomen Vaunumesta Oy ja on mahdollistanut tämän reissun. Ilman yhteistyökumppaneita näitä sarjoja ei olisi mahdollista tehdä näin laajalti. Kiitos kaikille kanavan tukijoille. Se onkin sitten edessä 207 kilometriä upeata Jäämeren rantatietä. Tämä jää taakse tämä mukava Hammervest. Jykevät on kalliot. Siellä juu, vielä nähdään pienpilaus tuonne oikealle Hammervestistä ja noustaan tästä mäkeä ylös, niin se alkaa olemaan siinä Hammervesti käyty. Siis paikka paikoin jäätä tässä tiessä. Huvivene satama siellä paikallista. Hienolla paikalla. Siellähän se setta taas meitä odottaa. On tää kyllä tosissaan vaikka kunnossa tää sillantien pinta. Nyt tässä alkaa olla tosiaan sitä näkymää, mitä on kun mennään Nordkappiin, mutta onhan meillä matkaa sinne vielä toista sataa kilometriä. Siinä on sitten liuskekiveä tuolla. Ja sitten on paljon tuossa. Hauskaa takaisin. Muitakin suomalaisia tähden. Olen lukevina, että tässä kylässäkin asuu suomalaisia. Ja on tässä kylässä. Joo. No miksei täällä voisi asua suomalaisia. Ja sit onhan ne voinut joskus jotkut tulla tänne kalatehtaisiin töihinkin ja jääneet tänne. Täällä on niin paljon suomalaisia. Joo. Nätti muuten kylä. Tässä huonoa kierretään. Tämähän on tyypillistä täällä päistä. Huonoa kierretään ja kylää ja sitten nostaa vähäksi aikaa tonne. Vähän ylemmäksi sitten taas laskeuduttaa. Täällä on jo oikein niin kuin enemmän ruskaa, mitä oli siellä Hammervestissä. Siinä on kalankäsittelyn laitos, mikä on niin edes mennyt. Niitä on täällä paljon. Tässä matkan varrella nähdään vielä niitä lisää. Juu, se on sitten satakunta kilometriä. Tätä rantaa seurataan merta ja rantatietä, niin tässä saa ihan riittämiä tätä. Täällä on tällaista liuskekivekallioa ihan järkijäätää ja välillä siellä on erilaisia hyviä komeita värimuodostelmiakin. Upeita kyliä täällä näissä väreissä. Niin siitä joku taiteilija saattaisi taulun tehdä. Se tunneli näkyy tuonne jo kauas, mutta ennen kuin sinne päästään, niin aikamoinen matka tässä on ajettava. Joo.
vieläkin jäljittää, kun tuli päästä vieläkään tuonne kääntymään. Tämä vuono kierretään vielä tässä. Sitten päästään vasta tuonne tunnelille kääntymään. Tällaista tää täällä on. Tämä on melkein 3 kilometriä pitkä tunneli. Joo, täällä on näköjään liikennevalot. Täällähän ei saa kuin 30 ajaa. Ensimmäisestä tunnelista ulos. Tää kapenee tää tiekin. Se on tuolla se levähdyspaikka, komealla paikalla. Joo. Siitä tulee vuoristopurokin tuossa näköjään, niin otetaan siinä vähän huilipa, huikka palaa, hiukko palaa. Sulla sun roisantit nyt. Suklaa roisantit olisi kahvin kanssa tiedossa tässä. Nyt otetaan tosta ihan oma loossi. Tämä näin. Siihen vaan. Juu, kerrankin tää päästään. Tää kävi uimassa. No, kaveri oli käynyt jäämeressä uimassa tossa ja arvelin, että 5-6 asteita on tuo vesi. Varmaan kylmä on. Näin hienosti Norjassa järjestetään näitä levähdyspaikkoja. Tää on ihan mahtavan näköiselle paikalle tähän tehty. Ja ajateltiin Vuokon kanssa olla sen verran röykkeitä, että otettiin ihan oma teipeli ja oma paikka. Että tässä nyt hörpätään kahvit ja jatketaan sitten matkaa. Siellä pitäisi olla sellainen vuoristopuro nyt, mikä... Siellä se näkyykin jo. Seurataan sitä nyt vähän matkaa siellä. Kokeillaan päästään, kun sen alku lähteelle siellä missä. Korkealta se sieltä tulee näköjään. Kaunistahan täällä on. Yllättävän kaunista tuolla ylempänäkin. Katsotaan vielä sen verran, että mitä ton kukkulan takaa tuolta mahtaisi löytyä. Nyt me ollaan maksimikorkeudessa, niin nyt aletaan ottaa ales ja kotiopäin tätä härpäkettä. Jonkin verran tuulee täällä, niin... Mä otan ales tätä. Niin aika kovakin on tää tuuli, että... Nyt katsotaan vähän, miltä näyttäisi vaikkapa lohen silmin tai lohta pyydystävän merikotkan silmin tää maisema. Komeetahan se on kerrassa. Koski kuohua. Toivottavasti se tulee nyt tänne nauhallekin sitten, niin saa ihan aidon tunnelman tähän. Siellähän toi meidän levähdyspaikkakin nyt näkyy sitten hyvin. Eli näin hienolla paikalla saatiin täällä kahvitella. Eli 14 minuuttia tuossa Ronen kanssa puuhastelin. Alkutkin alkoi käymään jo vähin. Sillä lailla. Juu, mä kävelen tästä tällaista... Ihan mukavaa polkua myöten tähän yhden penkan reunalle ja vesi on ihan kirkkaa, juotavan puhdasta. Täällä on ihan niin kuin voi sanoa, että superkaunista. Auringon säteetkin siellä yrittää tulla pienen pilviverhon takaa meille esittäytymään. Arus. Ketä mahtanee kiinnostaa, niin tuolla menee patikointipolkukin johonkin suuntaan. Minä en tiedä mihin, mutta sellainenkin täältä löytyy.
tänne kun mä käännän sitten oikein, niin tuollahan tuo meidän stoppipaikka oli ja tuolla on meri. Hienolla paikalla. Tähän pysähtyy koko ajan lisää näitä autoja ja en yhtään ihmettele, on tää ihan huippupaikka pitää taukoa. Tosiaankin niin aivan huippupaikalla oltiin tässä. Mikähän tää paikkakunta, no se selviää valokuvista kyllä. Joo, tämä oli kolmas pysähdys. Tässä on 9 pysähdystä ja tää oli kolmas. Tuosta GPS ei osoitteen tähän. Se on, tää on sellainen paikka kuin Russenes nuori jäi. Meillä on matkalla Nordkappi. Erittäin hieno, kaunis stoppipaikka. Mitä sieltä näyttää? Ei näy ketään tulevaa. Sitten meillä on Paana on vapaa. Paana on vapaa tällä hetkellä. Oli mahtava paikka. Kyllä mä sanon, että onhan tänne ajamista, että on tie ja tuskan takana tai tyhjän ja tuskan takana tänne pääseminen. Mutta tää on kyllä kaikki sen arvosta, kun alkaa olla. Liuskekiveä sitten piisaa. Sitä on tuossa vasemmalla, ihan niin kuin sanotaan, kalliotolkulla. Uskaltaiskohan tuolta jonkun vielä mennessä. Oliko se tässä tämä pelkä, että liuskekiveä nyt alkaa jotain muuttaa. Sieltä tulee ainakin karavaanari vastaan. Pikkasen muuttu tuollaiseksi matalemmaksi tuo maisema tuossa. Ei ole enää niin jylhiä noin. Kyllä niitä varmaan vielä eteen tässä tulee. Täällä voisi näkyä jo porojakin taas jossain. Tässä siinä mainostetaan. Asuttuvan aluetta. Joo. Saksalaisia siinä tulee vastaan. Vielä tulee. Vielä tulee. Ja sitten tulee suuri veikka. No. Siinä sitä on liuskekiveä taas valunut tänne runsaasti tuohon tien varteen. Levyinä irronnut tuolta oikein, se näkee. Olisikohan tässä sitten koko tämän reissun pitin suora. Aika pitkä tuonne eteenpäin. Vielä liekko jatkuu tuonne Mäennyppylän jälkeen, sen näkee sitten. Joo, ja kyllähän tämä aika suorana jatkuu tämä tie tämänkin Mäennyppylän jälkeen. Nyt alkaa pikkusen kääntyä sitten tuonne vasemmalle tämä tie, mutta vielä on ihan hyvää paanaa ajalla. Täällä varmaan talvella on hyytävää. Aha, siellä ilmoitetaan vissiin, että joku käppikin on suljettu. Jaha, mitähän siellä odottaa Laakso alhaalla. Välillä tällaista vähän aakeempaakin täällä. Tuossa on pieniä lampiakin. Noit voi olla merenrannan kannaksilla. Siinä on lappalainen jättää moottorikelkan siihen, mihin se jää. Se on hyvä esimerkki. Se on siinä seuraavaa talvea. Kaunista toi tupasvillakin, että tää on valkoiset noot. Joo. Sitä on paljon. Se on tyypillistä suokasta. Katsos, kun on hieno tuo taivaanranta tuolla. Mikä? Taivaanranta tuolla. Joo. Tosi nätti tuolla edessäpäin. Ajetaan tällainen huono ympäri täällä.
Sitä riittää. Tässä on hyvä leveä tie. Täällä on sentään kaistamerkitkin jo. Vissiin lähimpään kaupunki Honnisvaakki on aikamoinen matka täältä vielä. Ja tossa se kohta nähdään. Siellä niillä on kaupat, ei täällä mitään kauppoja. Ei, ei ole mitään muuta. Ei baaria, ei mitään huvituksia. Mut sillä niillä on jokaisella ne asuntovaunuttaa. Honnisvaakki on 29 tästä. Eli melko pitkät on kauppareissut. Mutta tosiaan niinhän on Norskella aika monellakin vaunuttaa autot. Ja siellä on taas tunneli odottamassa meitä ja karavaanari tulee vastaan. Taisi olla muuten suomalaisia. Mutta nythän on pitkä tunneli meillä. 6870 metriä. Joo, muistan tämän. Hajua siitä, että kuinka paljon me mennään merenpinnan alapuolelle, paljon me mennään. Me laskeudutaan nyt koko ajan. Täällä on metkahomma muuten sitten, niin täällä pelaa toi kepsi. Eli se on näyttänyt meille nyt koko ajan, että kuinka paljon on vielä matkaa edessä. Suomessahan nämä sammuu tunneleet, täällä nämä tuntuu toimivan. Nyt alkaa olla kohta lasku tehty ja lähdetäänkin sitten ylämäkeen. En tiedä kuinka syvälle tunti. Kohta lähdetään sitten nousemaan ylöspäin. Korvat tossa meni ihan lukkoon. Niin meni. Nyt on pätkä suoraan tässä ja tuotanut, niin sitten jossain vaiheessa aletaan nousemaan. Joo, nyt alkaa tää nousuosuus, eli noustaan sitten ylöspäin. Niin pitkälle, että ollaan taas maan pinnalla. Ja taas on tunnelin jälkeen tuolla olemassa kahvittelupaikka. Et ilmeisesti ne on järjestetty aina tähän tunnelin jälkeisille osuuksille. Tässä mennään tällaisella sillan yli, että on ollut tällainen tekemään. Täällä on ollut kyllä ihan valtavat nämä tietyöt aikoinaan, että tänne on saatu tää aikaiseksi tää tämmönen tie, millä pystyy autoilla tulemaan. Onhan siitä varmaan vuosia, kun on ennen tullut missiin laivoilla tänne. Olisikohan tää viides tunneli? Ei ole kuin 190 metriä pitkä. Oho. Kalamiehen kato, kapi. Siellä on nyt poroi paljon. Mä saisinko ne tästä tuohon? Tuollahan niitä olisi. Siellähän meillä on poroja. Lauma makoilemassa enimmäksi. Siinä on muutama valkoinen porokin. Yritän saada ne erikseen tuossa vielä kuvalla. Ei tällä lähemmäksi laske minua, lähti karkuun, mutta tossa on isosarvinen uros. Ei uskalla mennä lähelle, ettei tuu mua pökkimään. Tällaisella paikallahan ne sitten täällä laiduntaa. Tää on Wissermans Capin tuo kylä tossa. Tai paikka nimeltään.
tuolla näkyy tuo Visserman kabiine. Joo. Onkohan se joku sitten kalamiehen majatalo tai joku vastaava? Siihen pääsee varmaan jäämärelle kalloon. Joo, siinä voisi olla sellainen paikka, että saisi hyvinkin harrastaa kalastusta. Joo, tää oli tää Sarnes. Sarneksen kylä, joo. Siinä on kotakin oikein, missä lappalaiset pitää sitten niitä ryppyiltoja, laulavat norjalaisia juomalauluja. Se niillä on tapana täällä. Joo, se on joku majatalo tuo, missä on kepiin. Niin, tällä se ei kyllä kuin Kopphone. Mikäs on se puolustusvoimien alus? Joo, kun tuo siellä lippuaneen. Karavaanareita poistuu sieltä, me mennään tilalle. Tuosta kohta Erkanen onniksi vuoki ja me lähdetään jatketaan suoraan tätä Nordkappia. Niin se muistaakseen menee. Meillä on lada siellä takana. Tästä on lada meille. Kato nyt peilistä, näet se on lada. Joo. Tässä me sitten erkaannut. Se voi olla, että moni käy tuohon Honnisvuokissa tankkaamassa taikka pankkiautomaatin, jos tarvitsee. Tehdäänpä linja-autolle tilaa. Pääsee kaveri tekemään töitä. Noin. Tää ehkä saadaan sitten tuolta ylhäältä kuvattua. Tää on turkoosin värinen tää Nordkappe Kapins lukee siinä järvi tässä. Ja tää loppumatka on vissiin aika lailla nousuvoittosta sitten tässä metin. Tämä on hyvä kuvauspaikka täällä ja täältä on erinomaiset näkymät tuonne alas niin kuin Laaksoon järvelle. Koko ajan nostaa ylemmäs. Tuo 223 metriä jo merenpinnan yläpuolelle. Aha, meistä mennään ohi ja vauhdilla. Ranskalaisia tai suomikuista näytin. Tästä saa hienot kuvat. Otetaan kuvia vaan siitä. Tässä on levennyspaikkakin oikein. Okay. Tästä me muuten otettiin hienolle levähdyspaikalle tultiin tähänkin ja pitää ottaa tästä vielä koordinaatit ennen kuin tästä poistutaan. Kova on tuuli nyt ja 8 oli lämmintä, mutta tuuli tekee tästä aika vilposen tästä kelistä.
Espanjassa. Espanjassa rondaa silloin välillä tällaisia maisemia osittain. Kerrankin meillä oli kunnolla tuuria tässä lähes loppuloman, niin meillä oli aivan kunnolliset ilmat. Ja monet ihmiset kertoivat meille, että ovat olleet täällä Nordkapissa useita kertoja ja täällä on ollut sumua ja vettä satanut. Tänne kannattaa ajoittaa tulonsa myös kello 16 jälkeen, niin silloin pääsee sisälle, ettei tarvitse maksaa tuota sisäänpääsymaksua, jos ei välttämättä halua mennä katsomaan tuota päärakennusta. Vaan tänne vie sen sisäänpääsymaksu, niin silloin on. Maybe here, toilet and shower. There's no shower, but you have toilets, yeah. Okay. Yeah. Toilet, yeah. Mm-hmm. So two tickets? Two tickets. 24 tuntia saadaan olla tuolla, kun maksettiin. 22. Sitten mennään tästä etsimään meidän paikka, tänne saa jäädä. Tuolla lipukin lepymään ja nyt pitäisi tietoa. Hyvä suora paikka. Elikkä tällainen on Nordkapin tää kenttä täällä. Tuossa on muuten aika. Tossa on tässä. Vai tässä? Sinne mä sen laitan. Hei ja muista peukuttaa, tilaa kanava. Ja lopuksi paina kellon kuvaketta, niin sinulle tulee heti tieto uudesta videosta kanavalla. Seuraavassa jaksossa 13 tutustumme monille mystiseen Nordkappiin, joka on pohjoisin kolkka Euroopassa, mihin pääsee perille asti omalla autolla. Piipahdamme päärakennuksen sisällä tutustumassa Nordkappia esittelevään Nonstop-näytökseen, missä näytetään pohjoisen ihmisten elämään menneiltä vuosikymmeniltä. Yövyimme myös matkaparkissa alueella ja saimme nähdä sieltä käsin upean auringonlaskun kallion jyrkänteeltä. Siihen asti se on moro! Jos et ole vielä tilaaja kanavalla, niin tilaa se nyt. Seuraa minua myös Instagramissa.